Tämä tuskin on uutinen kenellekään. Suomi on yksi maailman kovimpia työn verottajia. Verohallinto vie kaikesta ihmisen yli 57 000 euroa vuodessa ansaitsemasta rahasta vähintään puolet pois. Kaikkein korkeimmillaan marginaaliveroprosentti on tuloluokassa 97 000–156 000. Silloin, kun ansiot osuvat tuolle välille, siitä lähtee veroja ja veroluonteisia maksuja 59,2%. Kiilusilmä verotuksen keskellä kannattaa muistaa, mitä verottaminen on. Verottaminen on sitä, että valtio väkivaltakoneiston turvin ja rangaistuksen uhalla pakottaa ihmisen antamaan osan hänen rahoistaan pois. Jos minä ottaisin aseen käteeni ja kävelisin tuohon naapurin makeelle sanomaan, että nyt annat puolet palkastasi tähän tai lähdet 5 vuodeksi kellariin, olisin itse alta aika yksikön telkien takana. Miksi verottaja, kun se uhkaa ihmistä vapaudenriistolla, ei syyllisty rikokseen? Syy on se, että bruttopalkka ei nauti perustuslain omaisuuden suojaa. Palkka ei ole palkansaajan omaisuutta ennen kuin valtio on ottanut siitä niin sanotusti omansa pois. Moraalifilosofinen perustelu sille, että bruttopalkka ei nauti omaisuuden suojaa, on se, että valtiolla on rooli palkan muodostuksessa. Tarvitaan teitä, kouluja, sairaaloita, turvallisuutta ja niin edelleen. Koska valtiolla on rooli palkan muodostuksessa, ajatuksena on, että valtion pitää ensin saada niin sanottu oma osuutensa. Väärin. Valtion ei pidä saada ihmisen palkasta yhtään mitään. Valtio ei ole moraalinen toimija, vaan pelkkä tekninen ratkaisu sille, miten ihmisten rahoja liikutellaan paikasta A paikkaan B. Me voitaisiin sopia verotuksesta ihan mitä tahansa, eikä valtio välittäisi. Jos nyt saataisiin jollain ihmeen keinolla valtion verokertymä kasaan ilman, että tuloja täytyy verottaa ollenkaan, ei kenenkään oikeuksia loukattaisi. Sen takia moraalisessa mielessä ei tarvitse välittää mitään siitä, kuinka paljon valtio saa ihmisen palkasta. Pitää ainoastaan pitää huoli siitä, että ihmiselle itselleen jää se, mikä hänelle kuuluu. No paljonko ihmiselle hänen tekemästään työstä maksetusta palkasta sitten kuuluu? Kaikki. 100%. Jos Seppo maksaa Janille 1 000 euroa Janin tekemästä työstä, 1 000 euroa kuuluu Janille täysimääräisesti. Syy on se, että Seppo maksoi palkan juuri Janille, ei kenellekään muulle, vaan Janille. Siksi kenellekään muulle ei kuulu Janin tekemästä työstä maksetusta palkasta senttiäkään. Se, että tiet ja koulut ovat yhteistä omaisuutta, ei muuta tätä, koska kaikilla on käytössään samat tiet ja koulut. Sen sijaan Jani teki jotain toisin kuin muut. Hän teki töitä. Muut eivät. Siksi Janin pitäisi saada pitää koko bruttopalkkansa. Julkista sektoria ei ole mikään pakko rahoittaa juuri tuloja verottamalla. Ja koska tulojen verottaminen on moraalisesti väärin, pyrkimyksen pitäisi olla nollassa. No, vilkaisu veroasteisiin osoittaa, että näin ei todellakaan tapahdu. Päinvastoin, röyhkeydellä ei näytä olevan mitään rajoja. Ihmisten palkasta viedään poskettomat määrät rahaa ja tuhlataan ties mihin. Kaikkein härskeintä on palkan verottaminen tuloerojen kaventamiseksi. Valtio siis ottaa ihmisiltä rahaa pois ainoana tavoitteenaan, että heille jäisi vähemmän käteen. Sen moraalittomampaa syytä on vaikea keksiä. Tuloerojen hillitseminen, siis ihmisten köyhdyttäminen, naamioidaan ylevästi yhteiskuntarauhan ylläpitämiseksi. Ajatus on, että jos kaikki ovat suunnilleen samalla tulotasolla, rikollisuuden määrä on pienempi. Ihmisten rahojen pois ottaminen yhtenä kriminaalipolitiikan keinona on käsittämätön ratkaisu. Logiikka on kuin mafialla. Maksat tai tapahtuu kauheita. Jos joku alkaa tehdä rikoksia siksi, että joku muu ansaitsee enemmän, ei oikeudenmukaista tietenkään ole köyhdyttää sitä, joka ansaitsee enemmän. Tämän kaiken taustalla on se häikäilemätön ja väärä lähtökohta, että ihmisen bruttopalkka ei ole hänen rahansa.
Siitä seuraavalla omaisuuden sosialisoinnilla ei tietenkään ole mitään rajoja. Sen takia ihmisten rahat täytyy suojata lailla. Tuloverojen lopettaminen kokonaan tuskin on realismia, joten kompromissina voitaisiin säätää perustuslakiin, että ihmiselle on jäätävä hänen bruttopalkastaan aina vähintään 75% käteen. Edelleenkään emme olisi moraalisesti kuivilla, mutta 3/4 on selvästi parempi kuin alle puolet. Valtion verokertymää ajatellen tämä ei olisi edes mitenkään epärealistista. Esimerkiksi Virossa kaikilla on sama ansiotuloveroprosentti 20. Palataanpa sitten lopuksi vielä muistinvirkistykseksi alkuun. Verohallinto ottaa kaikesta ihmisen yli 57 000 euroa vuodessa tienaamasta rahasta vähintään puolet pois. Kaikkein kovimmillaan marginaaliveroprosentti on tuloluokassa 97 000-156 000. Siitä osasta ansioita, joka osuu tuolle välille, veroja ja veroluonteisia maksuja lähtee 59,2%.